päivää. Siitä pistetään kulmasohva. Jää. Tätä on männystä ja kuusesta. Kuusi on halvempi. Jää. Mä otan semmosen. Vai saako tän? Et sinä nyt tätä saa! Tämä on meidän mallikappale. Tää täytyy itse koota. Jää. Ootko sä normaali mies? On. Kyllä tää on normaali mies koko. Jää. Mennään tonne varastoon. Jää. Mitä sitä maksaa? Kyllä sille hinta löydetään. No niin, tässä on nää puuosat sitten. Jää. Kuusestahan sä halusit. Joo. Noniin, tossa on ohje. Jää. Siitä valit. Mä voisin ottaa tää disko. Et sä sitä ota, se on pirttikamppi. Jää. Näistä kahdesta toista tulee kulmasohva. Jää. Täällä on se normaali mies, joka osti sen kulmasohvan teiltä. No mikä siellä nyt on? Niin, että mulla rupeaa olemaan nämä puuosat valmiina, että miten sitten ruuvien kanssa? Tää on malmikoira. Jää. Tää on hyvää malmimaastoa. Varmaan löydät rauta. Jää. Mikäs tän nimi on? Outokumpu. Täällä on se normaali mies, joka osti sen kulmasohvan. No mikä siellä nyt taas on? Mulla rupeaa olemaan tää kangas nyt valmiina tässä, että mitäs näitten pehmusteiden kanssa? Nypit tosta. Jää. Syö lopuksi.